Isä, äiti ja 3 pientä persästä. Isä, äiti ja 3 pientä persästä on isä, äiti ja 3 pientä persästä on junaa. Äiti porsas sanoo tuossa lapsille, että nyt saa olla junassa myö. Lapset sitten kyselemään sitten, että mikä on veturin suurin vääntömomentti moottorissa. Isä sanoi, että voinutko helvetti. Joo. Niin. Joo, kyllä näin on asia. Perkele. No sormet on vielä mustana. Mulla tuosta lähti nahka tuon mustana. Tämä on ruvennut sulaamaan tämä sormi. Tuo oli ihan mustana kanssa tuohon raavan väliin ja irtos pois. Että loitsia mennä siihen. Joo. Niin tosiaankin onko ilmastonmuutos suuri huijaus? Ainakin nyt männähen talvin perusteella niin voisi sanoa, että ei tuo nyt hirveän lämpimältä ilmaston lämpeneminen tunnu. Kun sehän on ollut aikoinaan on semmoisiakin puheita vihreiltä kuultu, että sanotaan tässä 2000-luvulla, että ei ennen ole lunta koskaan talvella missä eläessä. Nythän lunta on ollut Etelä-Suomeen myöten niin rajuusti. Täällä etenkin on ollut paljon. Sinänsä sehän on no sitten silloin aikoinaan ei silloin kun tuo jääkaus kun loppu tai jääkaus alkoi ja jääkaus loppu, niin silloin ei vielä YouTubekaan ei ollut niin isossa määrin. Tuo jääkaus on loppu 12 000 vuotta sitten about ruvennut loppumaan. Ja silloinkin on tullut tämä lämpökäyrä, koska sehän on esimerkiksi tässäkin meidänkin yläpuolella tässä niin on ollut kilometrin jääpatja. Sehän on se jääpatja, tuo manneria on yltänyt tuonne Saksaan asti tieltä. Se on samoin Grönlannista, missä nyt on näitä viimeisiä jäämuruja, niin se on sitä samoa jäätikkiä. Se nyt on sulla ne viimeiset. Ja se on niin kuin maapallon historiassa niin perkele nyt sitä meni pian. Onpas nyt. Onpas nyt kumma. Otas, että se ei sokeria varo. Sokeria. Niin silloinkin maapallon on pitänyt ruveta aika rajusti ja nopeasti lämpiämään silloin, koska silloin on loppunut tämä jääkausi. Jotta eikö se ole silloin niin kuin sitä samaa vaihtelua ja ole käsittääkseni niin kuin maapalloa, mitä on tutkineet niin kuin tutkijat mittarilla, niin lämpimiä kausia ja jääkausia on ollut koko ajan, koko maapallon historiassa. Mä 100 000 vuoden periodilla. On ollut, jotta on jääkaus tullut, että on kylmentynä kaikki. Pasko on tullut taivaalta. Mittarit on näyttänyt, että on hirveästi paskoa tullut. Ja sitten taas on lämmennä, taas on sulana manneria, että taas on sitten tullut niin kuin lämpimämpi, kylmempi aika sitten. Ja se on kaasut on niin tehnyt sen. Ilmeisesti silloinkin on ollut näitä kasvihuonekaasuja, jotka on sitten lämmittänyt ilmastoa.
koska silloin kun lämpimänä kautena hyvin vehreät metät on ollut ja muut on, niin se on tullut sitten ilmastokaasua on tullut ja se on sitten lämmittänyt ilmastoa. Sitten se on toisessa, kun on tarpeeksi lämmin, niin se on taas niin kuin kääntynyt toisinpäin, lähtenä niin kuin näin, että sitten kylmenemään. Että onko tämä ihan silloin aikanaan sitä ei ole silloin vouhotettu, kukka ei ole vouhottanut siitä. Mutta eikö sitä myös silloin voisi sanoa, että ihan luonnollista tämä kehitystä, että nyt me ollaan menossa sinne, nyt alkaa nuo jäät olla niin kuin mannerijäät rupeaa sulaamaan, nyt melkein on kohta sulaanneet. Ja mennään niin kuin sitä lämmintä kohti, koska nyt ollaan niin kuin lämmittää näin. Mutta sitten se tekee se, koska mannerijäät häviää ja vettä tulee paljon meriin, kylmää vettä, niin se golfiran niin kuin kääntää tätä pyssää niin kuin jarrut pieli. Ja sitten se taas lähdetään sitten sitä kylmenemistä kohti. Veikkoon, että tämmönen on ollut koko ajan, ei se niin kuin nyt ole keksitty vaan se on niin kuin samanlaista ollut maapallolla koko ajan. Välillä on kylmennytty, sitten on taas lämmetty, sitten on taas kylmennytty ja taas lämmennetty. Mutta aikoina ei ole kukaan ollut sitä vouhottamassa silloin. Luolamiehet ei ne ole siellä ilmaston lämpenne, vaan se on ollut se on semmoista ollut. Voihan se olla, että se on ihan normaalia, että nyt ollaan menossa lämpenemistä kohti. Erilaiset sääilmiöt voimistuu, mutta välttämättä se voisi jonkun verran voi olla, että ihmisen toiminta on sitä vilikastana, mutta minusta tuntuu, että se on ihan luonnollista vaihtelua. Ehkä ihmisen toiminta on sitä nopeuttanut sitä lämpenemistä, mutta se olisi joka tapauksessa lämmennyt jossain vaiheessa. Eli se on sitä jatkuvuutta, tämmöistä tuo maapallon kiertokulkua, jossa koko ajan niin kun se kylmät ja sitten lauhemmat jaksot vaihtelu. Minä tuossa on tukenut noista niin kuin jääkauvestakin, niin se on ollut niitä kausia on aina ollut. Ja se on Tuutsonit on telekkarissa. Tuutsonit tuli taloon, miten ne tekee. Ainakin nyt Männätalven perusteella, mutta sitähän ei voi sillä tuolla yhden talven perusteella, että nyt on lämmin, mutta ainakin nyt on ollut hirmu kylmä, kova ja pitkä talvi. Jos on joskus joku sanonut vihreä, että ei tule 2000-luvulla, 2010-luvulla olemaan, eikä 2020-luvulla lunta ennen ikinä, niin se kyllä ei pidä paikkansa. Kyllä on ollut ja koko ajan tullut lisää tälläkin hetkellä. Tämä kirjoittaisi lauantakin iltaan, niin tullut. On. Näin. Että olisi niin kuin normaalia vaihtelua minun mielestäni. Mutta sitä ei ole aikaisemmin vouhotettu. Että voisi minusta tuntua, että ihmisen toimista huolimatta ne ilmasto lämpiäisi. Että ollaan menossa sitä lämmintä lauhoa kautta kohti. Ja sen jälkeen kun on sulannut nuo mannerijäät ja golfvirta pysähtyy tai kääntää suuntoon, menee kylmää vettä sinne. Tiitte ihan sama on nyt niin kuin saunassa, jos paat kuumaa vetteen kylmää vettä, niin se jäähtyy. Se nyt jäähtyy golfvirta ja pysähtyy. Ja nyt sitten lähdetään taas kylmempää aikaa kohti. Ja tässä on nyt viime 30 vuoden aikana vouhotettu ilmaston lämpenemisestä. Kyllä se ehkä niin kuin sanotaan ihmisen toimista, niin ehkä nopeutunut se lämpenemisen lauhempaa aikaa kohti mänöä.
Mutta se tulee vielä kääntymään sillä, että lähdetään kylmempää aikaa kohti. Näin. Ja veikkoon, että se tulee olemaan, jos on vähän jyrkempi ollut tämä lämpeneminen, niin myös se kylmeneminen tulee olemaan jyrkempi. Eli golfilta ei ennen sitä lämmintä ilmaa tuokkaan minnekään, lämmintä vettä ei huittuttele. Niin sitten se taas lähdetään kylmenemään. Veikkoon, että 50 vuoden päästä kohistaa, kun ilmasto kylmenee. Eikö se ole mistään niin jotta kaasua sinne, jotta ei palelluta. Tai 50 tai 100 vuoden päästä, jotta ruvetaan ihmettelemään, että mikä on, kun rupeaa vilustamaan. Halakkoa pitää työntää uuniin jatkuvasti. Niin se on sitä, että se lähtee niin kuin näin päin, eli lähdetään nurin päin käännytään tällä tavalla, näin. Ja sitten se on taas on kaikki niin hommattu niin sekaisin. Mutta minusta tämä ei noin äkkiseltä ei vaikuta ilmaston niin kuin sillä tavalla, että se olisi niin kuin jotenkin epänormaalia. Vaan jos tarkastellaan maapallon historiaa, lämpötiloja, niin se vaihtelu on aina ollut. Ja se on välillä ollut hyvin nopeastikin esimerkiksi kylmentynyt ilmasto. Ja toisinaan on se pitänyt paljon lämmetä silloin, kun loppui 12 000 vuotta sitten tuo jääkauskin. Niin se on lämmennä hyvin nopeasti silloin. Ja ehkä me ollaan, niin kuin sanotaan, siinä liukumassa nyt siihen hyvin lauhempaa ilmastoon, joka olisi normaalisti joka tapauksessa tullut. Ja sitten kun mennään tarpeeksi lauhaan, sullaa mannerijät, mennään kylmää vettä golfvirtaan, se seisattuu ja taas lähdetään kylmenemään kohti. Ja me ollaan niin kuin siinä trendillä nyt siinä lämpenemistä kohti. Ja tuntuu, että se olisi niin kuin joka tapauksessa tullut ihmisen toimista huolimatta. Ihmisen toimet on niin kuin sitä käyrää ehkä niin kuin jyrkentänyt, eli se on lähtenyt nopeammin lämpenemään. Mutta varsinaisesti tuo lämpö, niin kuin ilmaston lämpeneminen, niin en tiedä. Että pystytäänkö myös siihen oikeastaan, jos se on normaalia maapallon tuohon toimintaan liittynyt, niin pystytäänkö myös siihen vaikuttamaan hirveästi itse mitenkään. Ei Suomessa ainakaan sillä ei ole. Voidaan puhua, mutta ei sillä, jos me täällä ei saunoa joka ilta lämmitetään, niin ei sillä paljon perse hörskän niin sanotusti. Vaan oikeastaan tärkeintä, että ne saasteet pitäisi saada pois. Eli kehittyvissä maissa, siellähän nyt niin kuin Kiinassakin ihmiset ostelee autoja, koska niille nyt rupeaa pikkuhiljaa niin kuin vaurastumaan. Ja ne ostaa tietysti niin Datsunin siellä. Ja Nissanilla passoo ajaa. Primera jos ostaa, niin hän sinne sillä sitä pärjää. Mutta enemmänkin pitäisi sitä saastumista vähentää, kun sitä jotta ruvettaisiin. Koska todennäköisesti me ei voida sille mitään sille trendille, että se on, vaan maapallon kehitykseen kuuluu, se elämään kuuluu se, että se näin männö se lämpötila käyrä, käppyrä, ukon käppyrä. Toinen on tämä hiilinieluhomma. Kun mehtiä ei saisi kuotta. Mutta se on oikeastaan semmoinen jo kasvussa alkaa loppumassa ollut se iso mehtä, isompi mehtä, niin sehän se on semmoinen, joka ei ennen sitä hiiltä sijoo. Siihen rupeaa sitten tulemaan tautia ja se rupeaa tavallaan pystyyn kuolemaan se mehtä. Niin ei se hiiltä sijo, vaan se tarkoittaa että se pitää se mehtä uudistaa. Mutta siinä on kyllä menty pieleen, mutta se on teollisuuden tarpeen mukaan se on. Eli on menty se kuusvaltaiseen. Kuusi on vähän huono nyt nykyaikana. Pitäisi olla sitä sekamehtä.
Se on vahvempi, on se sekamehte, jossa on lehtipuita myös, sekamehte. Mutta se on täälläkin, se on se teollisuus on sanonut, eli ruvettu kuusi on ollut se valtapuu ja sitä on sitten istutettu. Mutta siinäkin se on se metän kasvatus on semmoista, sitä ei hirveän nopeasti, et pysty vaikka teollisuuden tarpeihin mukaan, et pysty muuttamaan sitä, että nyt ensi viikolla tarvitaankin koivua. Ei se niin kasva, vaan se menee se 5-60 vuotta ennen kuin sulla sitä koivua on. Koivuahan aikoinaan 5-60-luvulla vihattiin ja hakattiin pois, niitä raivattiin. Ja nyt taas teollisuudella kovaa kysyntä olisi koivusta. Nyt se on semmoista vähän tempoilevaa. Mutta jos olisi sekamehteen, niin silloin sieltä saisi kaikkea. Kuusta ja koivua ja sitten se mehtä voisi varmaan kasvaa paremmin. Pippidimpi. Joo. Osin siinä on varmasti joku bisneskin takana tuossa. Niin kuin kaikessa on rahaa takana. Noissa viherhommissa ja näissä ikkunan särkä perkele. Niin kaikissa on niinku rahaa varmaan, bisnes tietyllä tavalla taustalla. Ikkunat kappaleet. Oikein huono ikkuna on rikki perkele. Oikeastaan loihe tämä juttu taas just, että miten kova tämäkin talvi on. Tämä kiittävä talvi on ollut. On ollut lunta, se alkoi hyvin nopeasti loka-marraskuussa. Siitä lähtien on lunta ja pakkasta ollut. Ja näköjään edelleen on. Tullokko marski? Sitten tulloo kisan pohjat. Tulepas marskikin juttelemaan. Marskikin tuli juttelemaan ilmastonmuutoksesta. Marski tuli siihen. Hiirulahjakka on semmoinen tuo ilma, niin ei sillä ole hiirulahjakka pienelle kissalle. Mahdottoman pienelle tuppanalle. Niin. Ei niitä ole hiirulaisia ollenkaan. Ei ole hiirulaisia. Niin. Tuppana sinä se. Kissa on semmoinen tuppana tämä. Marskikin tuli ilmastonmuutoksesta juttelemaan. Marskikin tuli juttelemaan. Minkälaista se on, kun ilmastonmuutos ei saa hiirulaisiakaan millään. Nyt sinä puotapa nyt alas itse. Tuppana, semmoinen ukkokuppana, pikkinen kissa. Ukkokuppana se. Älä pöydälle ruikuile. Älä roikuile pöydälle. Menepäs alas nyt. Pöydälle. Mutta tämmöstä se on. Että ehkä minusta nyt ollaan niinku tietyllä tavalla luonnolliseksi voisi sanoa tätä ilmastonmuutoksen kehitystä. Nyt sitä vaan hössätään enempi. Että se on vääjäämätöntä on se, että jossain vaiheessa maapallo lämpiää. Ei se silloin, ei kun aikoinaan ole lämmennä silloin kun
jääkaus on ruvennut loppumaan. Ei sillä autoja ole hyvin paljon ollut eikä tehtäitä. Rillanneet jossain nuotiolla niin seippään nenässä ollut tuo hiirulainen ja sitä rillanneet syönneet on hyveet. Sitten se on varmaan lämpiämään ilmasta. Turkin voina heittää sitten ertalookisen. Onko semmoista? Muistan senkin tuossa, kun jotkut on kommentoinut, että 82-83 oli. Ja niin se on, mulla on valokuviakin, on kesäkuussa satoi lunta. Se, että ehkä aika paljon 20 senttiä, ei kyllä melkein niin kuin nyt mitä työnti. Kukat nousi tuosta kukkapenkistä, niin ne näkyy penkistä. -luvulla ei tänä kukaan vielä ilmastonmuutoksesta puhua mitään. Se nyt on niin on vouhkanneet siitä. Mitä se tekee? Joo, kova talvi on ollut. Lauantakin illattu.